Fatsi-ahjelmassa. Ilollisen hinnan lisäksi saat 30 päivän tabletit kaupan päälle. Kappan ja pakkaus nyt saatavana Hertsin apteekista. Hertsin apteekki on avoinna joka päivä. Arkisin kello 8-21. Lauantaisin kello 9-18 ja sunnuntaisin kello 11-18. En, mä oon tää Hertsissä vaan. Aa, no. Joo. Muista suoraan puhdinta, kailoa useilasta.
busy. Tarjoamme muun muassa urheiluja